Tää on ihan hyvä, eikö se ole? On se kyllä vähän vino. Se on suorassa. Tai vähän vinossa itse asiassa toisen suuntaan. Moi! Mä oon Helmi. Ja mä oon Ella. Ja tervetuloa meidän videoon. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Nextorin kanssa. Mutta Helmi, mikä on Nextory? No Ella, kuules, Nextory on äänikirjapalvelu, mistä sä voit kuunnella esimerkiksi meidän uutta kirjaa Vitsi Pizzaa. Sitten kun se tulee sinne, siellä on myös muiden tubettajien kirjoja, esim. Niko ja Santun, Mikun. Tiedätkö, jos sä oot vaikka pyöräilemässä tai venyttelet, kävelet johonkin. Niin, ja et sä halua olla hiljaisuudessa, niin sit samalla sä voit kuunnella jotain kirjaa ja sit susta tulee fiksumpi. Sit sä periaatteessa säästät aikaa ja susta tulee fiksu samaan aikaan. Jos sä haluat olla viisas, niin sun kannattaa ladata Nextory. Joo, ja käyttää meidän koodia Ella ja Helmi, jotta sä saat 45 päivää ilmasta kuuntelua. Tervetuloa meidän kirjakorneriin! Täällä me kerrotaan, mitä kirjoja sun kannattaa kuunnella. Ainakin kannattaa kuunnella Valehtelevat viettelijät -kirjat, koska jos oot kattonut sitä sarjaa, niin tiedät, se juoni on niin hyvä. Mä tällä hetkellä kuuntelen Läsnäolon voima. Se on semmonen kirja, mistä sun pitäisi niinku valaistua. Niin mä nyt niinku yritän valaistua. Toinen, jos sä haluat niinku oppia jotain, niin mä oon vähän kuunnellut semmoista kuin Voittamisen anatomia. Susta tulee vaan voittaja elämässä. Ja sitten vielä viimeisenä, mä oon ainakin innostunut sijoittamisesta. Jos sä haluat joskus olla innostunut sijoittamisesta, niin kannattaa kuunnella kaikki rahasta. Fiksuu. Kiitos. Mennään suoraan videoon. Nyt on semmoinen tilanne, että me lähdetään äänittämään Vitsipizzaa, jota voitte sitten jossain kohtaa kuunnella Nextorissa. Meillä on nyt road trip Helsinkiin. Meillä loppu bensa ja meillä pitää ostaa ruokaa. Välipalaa. Ruokaa. Meillä on matching outfits muuten. Kerropa, mitä sä ostit. Mä ostin iso kuppi kahvia. Iso kuppi? Sillä lukee iso kuppi. Minä ostin tämmöset hostit, joka polttaa minun sormia. Ja sitten minä ostin patukan. Näkyykö sitä edes? Ei. Mä onnistuin likaamaan mun housut myös jo. Ja mä ostin tämmösen paninin. Sitten mä en ostanut iso kuppia kahvia, vaan mä ostin energiajuoman, mikä on mun taskussa. Ja sit mä ostin patukan. Ja nyt me jatketaan matkaa. Me ollaan nyt tullut tänne äänikirja-äänityspaikkaan. Kohta me ollaan äänittämään. Siis mitä? Joka ikinen vitsi, missä niin edes mainittiin sana kakka tai ripuli. Mä oltiin vaan kun kaksikyppiset naiset, mä oon niinku jo ripuli. Voi kakkavitsit sentään. Täällä sotaa ripulia taivaalta. Me ollaan nyt menossa Sofian luo. Tikko Sofian luo. Helsinkiin. Onneksi meillä on sateenvarjot. Joo, onneksi. Tässä se nyt on. Kyllä te nyt tiedätte, mikä tätä tää on. Kyllä tiedät. Tulkaa koffipuistoon, lapset. Me lähdetään nyt kirpparille. Jos me löydetään, niin sit me näytetään, mitä me löydettiin. Sitten tulee haul. Okay. Me mennään Sporal. No ei ole ikinä käyttänyt ennen Sporal. Joo, me mennään nyt Sporal. Ei ole ikinä. Tervetuloa haulin pariin. Voitteko uskoa, me käytiin 5 kirpparia tänään ja mä en löytänyt mitään. Katsotaan, mitä löytyi. Voiks mä olla alasti? Joo, ei tää mikään hitto, kun kyllä täältä olla alasti. Me tehdään sushi. Tässä on sulle panttipullo. Aa, ihanaa. Mä oon siis köyhä, niin mä tarviin everything I can get. Miten tässä ei saa pantti? Skämmi! Pantillinen pala. Oh, okei. Okay. Tää on tämmönen diskotoppi. Siinä on tällaista hauskaa ruutuukin. Oh, okay. Mulla on tämmöset uudet housut, niissä on tämmönen. Löysin Uffilta tän väriset farkut. Ja niissä on tommoi söpö juttu. Tää on ihan mun väri. Musta tuntuu, että mä haisen hieman. Ottakaa meidän sama asua. Sä muuten haisit. Ja tää oli oikeesti jäänyt. Vaatteet vaan lentää, katso. Täällä keittyy sushiriisi. Mä teen näillä neideille sushii. No niin, nyt on hetetty hakemus harkkapaikkaa, Imi vain ota mut töihin. No ei oo tehnyt mitään. Äiti, koska olkaa valmis. Jos teillä on muotitöitä, niin tarjotkaa se mulle. Kattokaa, sushi on valmista. Me mennään nyt niinku. Meillä on tämmönen kiva välikkö, etten vaan nää Helmiä tai Maijaa, kun mä nukun. Tolkuvat seinä ja muut. Huomenna mulla on kampaa ja mä itse asiassa melkein rupesin kotoa itkeä, kun alun perin Santun piti heittää mut sen kampaa ja sit mä tajusin, että mun pitää mennä taksil täältä. Sit mä olin ihan
Mä ja Maija kai hengataan päivällä. Ella lähti, jos ei jaksanut meitä. Okei, terve. Nyt on hulluja uutisia. Elikkä Ella ja Helmi perheeseen on tulossa uusi lisäys, joka mennään nyt hakemaan. Ja mä en malta odottaa, että te näette sen. Tai no se ei varmaan tule mitään kriitteihin joskus, mut kuitenkin. Let's go! Nyt me ollaan matkalla kotiin ja kattokaa, kuva mulla on sylissä. Apua. Mun sydän sulaa. Tässä on ruu. No niin, nyt me ollaan menossa kauppaan ostaa ruokaa, koska me ollaan järjestämässä meidän kavereille tämmönen iltapala. Joo, mä ensin sanon brunssi, kun mä en järjestää brunsseja. Me halutaan kokeilla kaikkia tämmösiä uusia TikTok-reseptejä. Meillä on täällä ensimmäinen vieras, Rittiboy Hulo. On saapunut mestoille. Kirjoitetaanko meidän menu tähän? Joo, menu. TikTokin mozzarella leipä. TikTokin kananmuna. TikTokin salaatti. Se TikTokista. Ei niin. Avokadoleipä. Katsokaa mitä taas tapahtui. Me kutsuttiin koko meemitalo. Arvatkaa kuinka moni vastas. Yksi. Siis tässä hellassa on ruun jalanjälkiä. Kattokaa! Nyt tähän leikataan tämmösiä viiltoja. Jos te teette näitä itse näitä meidän reseptejä, koska siis me keksittiin ne reseptit, niin täkätkää meidät. Valkosipulin kynsi. Siis voitteko te uskoa, että asutaan omillamme ja meillä on niinku valkosipulin kynsi? Niin. Tänne siis nyt laitan pestoa tänne väleihin. Artikuloiden. Artikuloinnista puheen ollen me artikuloidaan aika hyvin meidän vitsipizzaa äänikirjassa sitten. Joo. Mulla on fiilis niinku Sanna Marin. Kulolla sit fiilis niinku Sanna Marin. Nyt mä leikkaan mozzarella. Niinku koko elämä. Jostain 12-vuotiaasta asti, niin ihmiset on niinku sekoittanut meidän nimet. Ihan sama on se poikaystävä vai vanhemmat vai valmentaja vai ketä se on. Nykyään se on vaan niinku semmonen asia, mihin on tottunut jo. Mut kattokaa, nyt mä niinku ängän tätä juustoa tänne väleihin. Nyt näyttää täältä, se on täynnä mozzarellaa. Ella, sä pääset levityshommiin. Mä oon oottanut tätä. Silloin oli ne silleen siististi siellä sisällä ja täällä on turvallinen. Tässä on nyt, mitä salaatille nyt kuuluu. Sinne tulee vielä se kana. Mitä kuuluu salaatti oikeesti? Mä rupean nyt tekemään avokadoleipiä. Pitäisikö meidän perustaa ravintola? Kommentoi alas. Varmaan. Jos te tulisitte Ella ja Helmi ravintolaan, niin sanokaa. Kello on 20:06, että kyllä tää on niinku iltapalan paikka jo. Kattokaa, kuka tuli meidän käy kokkaamaan. Tee avokadoleipiä. Mä tässä on kuuma. Laitaanko me ruun kakkaustavoista? Kun ruu tänne muutti, sit me saatiin hänet niinku sille ihan supersisäsiisti. Sitten hetkiä kului ja eräänä päivänä mä huomasin, että hän alkoi kakkaamaan mun suihkuun. Aina välillä hän sit kakkas vessaan ja mä olin ihan iloinen siitä, mut sit tää on niinku jatkunut tähän päivään asti. Sitten eräänä päivänä, kun mä tossa istuin ja mä katsoin, että hän vääntää kakkaa sinne mun kukkaruukkuun. Hän oli varmaan ajatellut, että täällä on hiekkaa, että tämä on nyt uusi vessa. Mä rakastan avokadoa. Jos sun pitäis valita, että mitä sä söisit loppuelämän, niin söisitkö sä avokadoleipää, joo. Mä söisin ehkä jogurttia, marjoja ja mysliä. Tää on niinku ihan sikakuuma. Se on ihan kiitos. Thank you. Tässä on meidän vieraiden esittely. Eka vieras on ruu. Tässä on meidän seuraava vieras. Siis mulla on kovat odotukset tästä ravintolasta, mut kutsuttiin tänne syömään ja mä toivon, että täällä on tänään jotain liharuokaa. Mä pelkäsin, että tänään pelkkää vegaania. Ja sitten siellä on kolmas vieras. Hei! No niin, laitetaan täällä poikaa korjaksi. Onks kissallekin ruokaa? Tätä me ostettiin sille tämmönen liha. Pelkäsin, että se on vegaani. Sheesh, kattokaa tätä, tää on aika hullu. Mä niinku tiedän, miten toi syödään niinku käytännössä. Tervetuloa buffettiin, saa hakea ruokaa jos haluaa. Mikä toi on, kalakukko? Tää on joku tämmönen TikTok-pesetti. Onks toi juusto vai juusto oikein? Sitten salatti ja sitten TikTok-pestomunia ja sitten avokadoleipä. Ootteks te oikein tämmösiä gourmet-kokkeja? Yritetään niinku piirtää toisemme. Mut samalla me kerrotaan teille vähän Nextorin ilosanomaa. Ja vitsipizzan ilosanomaa. Aika alkaa nyt. Jos et oo vielä kuullut, niin meiltä tulee kirja ja äänikirja. Ja toi on aika hullua. Niin. Ja se äänikirja siis tulee Nextoriin. Se on meidän lukema, ymmärrättekö te? Tai niin tähän näitte jo aikaisemmin, kun me oltiin lukemassa ne niin. Kakkavitsit. Et me niinku luettiin ne kakkavitsit, sä voit kuunnella niin, ne kakkavitsit. Tai niinku, ja miettikää, siis se on niin hauskaa, tai siis se oli ihan sairaan hauskaa. Tuolla deskissä. On linkki muuten suoraan sitten sinne meidän tarjoukseen. Ja mikä oli 45 päivää ilmaista kuunteluaikaa. Mä itse käyttäisin tän, koska ilmanen on kuitenkin aivan ilmanen. No Ella, missä sä niinku yleensä kuuntelet tän hirveen? Onks sä koht valmis? Joo, ihan pian. Oota, sä tarvii ripset. No, oota kun mä näytän! N, Y, T, nyt. Miks mun
jalat on noin auki kierros. Arvioikaa tonne kommentteihin, että kumman piirustus on hienompi. Tuossa on Helmi ja tuossa on Ella. Ja muista ainakin tää. Ja tosiaan tuolla deskissä on se linkki sinne Next Storyin. Niin painakaa sitä ja kuunnelkaa Vitsipizza ja kaikki muut kirjat. Joo, fiksuja. Eli tässä vielä jos ruuta ette tarpeeksi nähnyt, niin tässä on ruun esittely. Tässä on sivusta. Tässä on edestä. Tässä on toinen sivu. Tässä oli meidän video. Kiitos paljon Next Story, että sponsoroitte tämän videon. Muistakaa käyttää meidän koodi Ella ja Helmi. Saatte 45 päivää ilmaista kuunteluaikaa. Ja tosiaan meidän Vitsipizza on siellä jo luettavana, että ei kun vaan lukea. Hei hei! Hei hei! Ei. Fun fact, very sad fact, Maijan pierut haisee tosi pahalta. Maijan pierut haisee niin pahalta. Niin, kun ne on semmosia hiljaisia, mutta ne on very deadly. Oh, yäk, niin pahoin, mua pelottaa nyt jo. Painetaanpa puheena, ei, tää on hyvä.